watch. Valvokaa siis, Because you do not know the day or the hour. sillä ette tiedä päivää ettekä hetkeä. Be vigilant. Valvokaa, alkaa valveilla. Be expectant. Keep your Odottakaa. eyes up. Katsokaa ylöspäin. Remove your eyes from Finland. Poistakaa katseenne Suomesta. And he's saying, guard your heart. Ja hän sanoo, että vartioikaa sydäntänne, That the false teachings don't enter your heart. jotta väärät opetukset eivät mene sydämeenne. Be on guard. Valvokaa. He is coming. Hän on tulossa.